Ei ole mitään oikeutta siinä kelliä. Mä soitan, sitten tulee poliisit, varmasti lähettää. Ja maksatte kuule aika viulut. No Myllyniemen kakarat siinä. Voi helvetti. Tulee muiden vuokralaisten asuntoja häirittää. Mitä oletat olevasi, Pentu? Sä oot kuule minun silmiin kuule niin kakara, että sä et kuule tiedä, kun mä nyrkin lyö ottaa, niin sä et kuule vaan tiedä. Mä soitan isännöksi. Mä sitä, kai te häivyttä, menkää tuonne makkuille. Ei se käy tämmönen homma. Ei tosiaan. Kato, kun mä maksan vuokraa tästä asunnosta. Mä maksan kuule tästä asunnosta vuokraa, niin ei se käy, että te tuutta tänne. Ja viekää tuo, mikä tuo on nyt ollut pelikenttä, niin viekää sekin pois. Joo, ei kyllä. Ette te nyt oo semmosia, pistäpä kenttää, voi. Minä sanon kuule, mulla on poika, kuule se on Afrikasta tullut justiinsa. Niin kuule teidän pikkupoikia ei kannata kuule inistä yhtään mitään. Joo, siinä matkaa. Helvettiin nuo pelikat tuosta. Ne ei mun ikkuna alla saa olla. Ei oo, kun mä maksan vuokran, niin eivät ole. Se on perkele näin, että nyt tulee semmoinen lakipykälä. Maatko tuolla nuun? Menkö sinne makkaamaan? Saanko mä semmoiselle henkilölle? No niin, justiinsa näin mä sanon. Joo. Satana kuule, jos vielä tuossa pötkyttelee. Ei muuta kuin nouskaa ylös ja lähtekää kävelemään. Se on Myllyniemet on sanonut nyt. Täällä kuule Valavoo, niin ei ketään muuta ole täällä kuin sinä ja tuo sun ukko, se entinen ukko. Kuka täällä Valavoo? Viime yönä käy sun. Näin se on tosi. En minä tykkää, mä maksan vuokrani. Niin mun ikkunalla eivät maksaa. Mä soitan sun pojalle. Minä soitan. Minä. No, Soittele mulla sinä. on sun numero, se hänen Milloin nää numero. soitit poliisit mulle? Luuliko muuten, että täällä on jotain? Haassa sinä olet pitkä. No niin, laita.